Olen tykännyt Suomesta sitä asti, kun olen pieni. En mä oikeasti varmaan miksi. Suomesta tiesin vain kaksi asiaa. Täällä näkee revontulia ja tiedän, miltä Suomen lippu näyttää. Mä oon ainakin tykännyt Suomen lipun sinisestä sovista. Se on mun mielestä paljon parempi kuin tsekkiläinen lipun sininen. Se tuntuu jotenkin mukavammalta, pehmeämmalta. Eli kun yliopistossa päätettiin, mihin mennään vaihtoon, kesä ei ollut sitä, mihin maahan, vaan mihin Suomeen. Ja niin mä sitten ilmeistyin Kuopioon. Vuosi oli 2012. Muutin mun uuteen teläpäiskotiin Nelmäkeen. Punatiilirakennuksia, koivuja, mantuja. No, ei paha, ajateltiin. Eka kulttuurishokki tuli ruokakaupassa. Tsekeissä tuoreleipä on niin tärkeää, ja sitä saa joka päivä kaupoista, jopa pikkukillassakin. Mut Nelmäen lähikaupassa oli vain pakattuja leipiä. No olen niin pöttynyt. Ainoa tuore leivonnainen oli joku tämmönen, mikä mä arvasin munkiksi tai donitsiksi. Ostin se innolla ja ajattelin nautia kahvin kanssa, mut se ei ollut munkkipossu. Se oli vaan lihapiirakka. Odotin helloa, mut maistuikin lihaa ja riisiä. No, mitä ihmettä, ajattelin. Lihaa pullassa? No, mikä outo maa. No, mut sen jälkeen asiat sujuu ihan hyvin. Tapasin eli-ikäisiä ystäviä. Näin revontulet. Elin ja nautin mun suomalaisesta unelmasta ja palasin kotiin. Kotikotiin. Mun suomalainen unelma ei ollut vielä toteutunut. Muutama vuosi sitten sain tohtoriopiskelupaikan Itä-Suomen yliopistosta Kuopiosta. Muutin Kuopioon uudestaan noin 7 vuotta sitten, huhtikuun lopussa, siis juuri ennen vappua. Tällä kertaa menen Prismaan ostoksilla. Suureksi helpotuksekseni tuore leipätilanne oli niin parempi. Mutta sitten jotain muuta oli outoa. Ilmapalloja. En voinut uskoa mun silmiäni. Se on työnnyt, että ilmapalloja myydään vain vapun aikaan. Maa, jossa ei ollut tuoretta leipää, olikin muuttunut maaksi, jossa voi ostaa ilmapalloja joka päivä. No, mikä outo, ihana maa. Ja niin mun Suomen unelma jatkuu. Joskus se on jauhelihaa, silloin kun odottaa hilloa. Joskus se on ilmapalloja, satunnaisena tiistaina. Joo, elämä on